hirveä. Hampaaton läsken täällä nyt syömässä Amarillon Green Burritoa. Täällä lukee, että niin meksikolaisittain maustetulla riisi quinoalla, tofulla ja sillihummuksella täytetty tomaattitortilla. Ei kyllä hirmu häppöseltä kuulosta, mutta pitihän tämä ottaa testiin. Vähän epäilyttävä tuoksu. Tuollainen pötkylä se on. Täältä jotain rehua meinaa tunkea välistä jo. No, kokeillaan maistaa. Nyt ei ole kyllä hirmukaksinen tortilla. Ehkä oikeastaan tulisi tällaista tulisuuttakin, mutta en semmoistakaan huomaa. Tulee melkein paha olo, kun tämmöistä rehutortillaa syö. Tai hitsi hummusta ja ei tarvitse kyllä toista kertaa tämmöistä ostaa. On kummankana, että vegetuotteista ei vaan saada hyvän makuisia. Vaikka niin monia kaikkia on kokeillut, mutta ei. Joo, ei kyllä. Ei ole minun juttu tämä pötkylä. Arvonnaksi voi antaa 0,5/5. Sen tää sai pidettyä alhaalla, ettei tullut takaisin ylös. Mutta että ruoka ei olisi niin liian hervelistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Oi, tekipässä. Noin, hyvät ne päivät kaikille. Se on morjes.